On olemassa sellainen mielikuva maaseudusta, että kaikki on aina rauhallista ja hiljasta. Kaikkeen on aikaa. Ympärillä juoksentelee kanoja. Metsät humisee. Laitumilla näkyy ehkä lehmiä, samalla kun viljapellot lainehtii tuulessa sellaisina kultasina ja kutsuvina. Tällainen käsitys maaseudusta on ehkä vähän vanhentunut, tai ainakin se esiintyy enemmänkin jossain mainoksissa kuin tosielämässä. Mutta silti mun mielestä on monia syitä, miksi voi ajatella, että maaseudulla on leppoisampaa. Ei ole mitenkään automaattista, ja maaseudulla on paljon sellaisiakin puolia, jotka puhuu ihan päinvastaisen puolesta. Mutta jos itse haluaa sellaisen leppoisamman, yksinkertaisemman elämän, niin kyllä se mun mielestä maaseudulla on mahdollista. Totuus ei ole niin yksinkertainen. Maaseudulla voi olla ihan samanlaiset kiireet kuin missä tahansa muuallakin ja ehkä jopa pahemmat, riippuen mitä siellä tekee. Ja maailma on sikäli muuttunut, että älypuhelimet ja nettiyhteydet tuo ne kaikki maailman hälyt minne tahansa, missä asuu. Mutta kyllä mun mielestä silti maaseudulla on mahdollista viettää lepposaa, yksinkertaista elämää, jos itse tekee sellaisia valintoja, jotka mahdollistaa sen. Ensinnäkin asuminen maalla voi olla paljon halvempaa kuin kasvukeskuksissa. Talojen, omakotitalojen hinnat on yksinkertaisesti alhaisemmat. Mä just tuossa uteliaisuudesta katsoin oman paikkakuntani omakotitalotarjontaa. Halvimmat niistä oli muutaman 10 000 euron paikkeilla. Ja tietenkin, jos ostaa vanhan, ehkä huonokuntaisen talon, niin siinä joutuu tekemään remontteja ja niihin menee rahaa. Ja varmasti rahaa saa kulumaan niin paljon kuin sitä on käytettävissä. Mutta kyllä siinä silti on tietty ero niissä hinnoissa, jos miettii omakotitalon hankintaa maaseudulta tai jostain kasvukeskuksista. Ja se halvempi asumisen hinta tekee sen, että elämässä on leppoisampaa, koska ei tarvitse välttämättä ottaa niin suurta asuntolainaa. Pääsee tekemään elämässä sitten vähän muutakin kuin pelkkiä töitä. No toiseksi maaseudulla on hiljasta. Se vaikuttaa kyllä siihen asumismukavuuteen ja elämän rytmiin, jos ympärillä on hiljasta maaseutua, jossa ei kuulu liikenteen melua, jossa ei kuulu mitään teollisuuslaitosten rytinöitä. Ja mulla ainakin on täällä meidän asuinpaikassa semmoisia kokemuksia, kun on vaikka joku hiljainen tähtikirkas ilta ja mä kuljen tuolla jossain peltoteillä ja ei kuulu risaustakaan mistään. Niin ne on aika hienoja hetkiä, sellaisia todella rauhallisia hetkiä, kun saa vaan nauttia siitä hiljaisuudesta. Toisaalta voi joku olla sitä mieltä, että maaseudulla ei ole hiljasta, koska kyllähän täällä pörrää traktorit pelloilla. Ja jos sattuu asumaan sellaisessa paikassa, missä on vaikka jotain teollisuutta, maatalouteen liittyvää teollisuutta lähellä, niin niistä lähtee kyllä ääntä. Mutta ainakin itse mä oon kokenut, että varsinkin noiden traktoreiden ja muiden maatalouskoneiden äänet, niin ne on enemmän sellaisia kausiluontoisia. Että niitä ääniä ja meluja ei ole mitenkään jatkuvasti.
kolmanneksi maaseudulla on mahdollista elää sellaista vaatimattomampaa elämäntyyliä. Mä just luin paikallislehdestä kolumnin, jossa joku käytti sanaa pruhjuhousut. Ja musta se oli aivan mahtava ja kuvasi sitä munkin joskus viettämää elämäntyyliä tosi hyvin. Se, että voi vaan kulkea täällä niissä pruhjuhousuissaan, eikä tarvi välttämättä ostaa ihan hirveästi uusia vaatteita koko ajan ja näyttää edustavalta, vaan sen kun pesee naaman aamulla ja hiukan harjaa tukkaa ja se riittää. Ei ole pakko käyttää aikaa sellaisiin itsensä kaunistamistoimenpiteisiin, jollei halua. Ja seuraavana neljänneksi tulee mieleen sellainen asia, että täällä maaseudulla on vähemmän kulutettavaa. Siis tarkoitan sitä, että ei tarvitse olla ostamassa koko ajan jotain. Silloin kun mä asuin Helsingissä, mä muistan, että oli joskus vaikea keksiä sellaista tekemistä, jota olisi voinut tehdä ilmaiseksi. Ei sellaista, että menee kahviloihin tai ostoksille. Ja vaikka nuo kaikki asiat on tosi ihania, mä rakastan käydä kahviloissa, silti se tuntuu mun mielestä täällä maalla vapauttavalta, että voi tehdä asioita ilmaiseksi, ei ole koko ajan tarve kuluttaa jotain. Ja kyllähän mäkin ostan asioita myös täällä maalla. Jos mä vaikka haluan rakentaa mun pihalle kesäkeittiön tai kasvihuoneen, niin väkisinkin siinä nyt jotain pitää ostaa, työkaluja tai materiaaleja. Mutta mä koen kuitenkin, että täällä on paljon helpompi elää sellaista vähemmän kulutuskeskeistä elämää. Viidenneksi, maalla on vähemmän tekemistä. Ja se voi olla jonkun mielestä tosi huono juttu, mutta mun mielestä se on hyvä juttu. Se sellainen ulkoisten tekemismahdollisuuksien vähyys johtaa ehkä semmoiseen luovempaan elämään. Voi tehdä kaikkia sellaisia sisältä tulevia juttuja. Keksiä kaikenlaisia uusia hauskoja prokkiksia ja puuhastella tuolla pihamaalla ja kokeilla sellaisia juttuja, mitä ehkä kaupungissa ei olisi mahdollista. Maalla esimerkiksi voi aika helposti pykätä pihalle jonkun lisärakennuksen. On väljemmät säännöt rakennusluvissa, kun taas jossain pienellä kaupunkitontilla se ei välttämättä olisi naapurien mieleen, että yksi lähtee tekemään jotain taiteellista prokkista siihen omalle pihalleen. Lopuksi pitää vielä sanoa, että totta kai on myös paljon syitä sen puolesta, että miksi maalla nimenomaan ei ole leppoisaa. Vanhassa talossa asuminen voi teettää paljon työtä. Pelkästään talon lämmittäminen voi teettää paljon työtä. Kaikista korjauksista huolehtiminen voi olla tosi työlästä ja viedä hirveästi aikaa. Ja se on sitten sen leppoisuuden vastakohta. Toisaalta maalla kun asuu, niin välimatkat on helposti pitkiä. Pitää lähteä autolla kaikkialle. Kuluu bensaa, kuluu aikaa. Ja se nyt ei kauhean lepposalta kuulosta. Mitä mieltä sä olet tästä aiheesta? Pystytkö samastumaan näihin maaseudun leppoisampiin puoliin, joita mä luettelin? Vai oletko eri mieltä? Laita mulle kommentti. Jos et ole vielä ottanut kanavaa seurantaan, niin paina sitä tilaa-nappia. Kiitos kun katsoit tämän videon. Pidä itsestäsi huolta. Nähdään taas pian. Moi moi!